Tervehdys arvoisat katsojat. Nämä on nyt ne kengät, jotka mä ostin Tokmanilta 1,5 kuukautta sitten. Siis 1,5. Nämähän ei saatanat kestä Suomen talveen. Kattokaas taas pohja. Eli kun pakkaset oli, niin jäätynyt pohja. Nämä on taas vittu halki. 1,5 kuukautta. Molemmat kengät on halki. Mä ihmettelenkin, ne alkoi tuntuu viileät jalasta. Ja tota noin, niin 1,5 kuukautta kestää Tokmanin talvikengät, vaikka ne maksoo 36 €, niin kyllä tää on naurettavaa, että tämmöisessä kunnossa on kengät. Ja tota noin, niin joo, eli Tokmanilta ei kannata kyllä kenkiä ostaa, jos laatu on tätä luokkaa. Toikin on ihan murtunut tuolta. 1,5 kuukautta, tuolla on reikä. Ihan oikeesti. Jumalauta, enää mitkään talvikin. Kattokaa näitä pohjia, noihin on kiviä mennyt, mutta nämähän murenee ihan. 1,5 kuukautta hei. Kyllä mä näen, että tämän talven menen, mutta Tokmanit enää osta kyllä minkäännäköistä vaatetusta enkä kenkää.